Karit. Kenen puhelin soi? Onko sulla vittu? No, anna mä vastaa sille vittu. Mä haluan, että hän kuulee Fjöönsä. Anna mulle. Kuka se? Onko sun kaverin nimi Santtu Fresh? Hei Santtu Fresh. Sun kaveri oli puhelin päällä. Ali Ihmemaassa keikan kuvauksissa. Mitä sulle kuuluu? Kaiju. Oota, mä laitan kaiuttimelle. Siis mistä tää Fresh tulee, Santtu? Oot se Ali? Ei ku tää sun kaveri on vaan tullut johonkin random mestaan, tiiätkö, missä on vitusti ihmisiä vaan ihan. Kerro Santtu, mikä tää Fresh-juttu on tässä? Koska me ollaan semmoitteessa firmassa töissä kuin Freshin. Niin me ollaan kaikki tosi freshiä äijiä. Ai täällä on freshiä. Ei vittu, mä vihaan tätä oikeesti. Tiedätkö, kun Santtu, älä ymmärrä väärin, mutta Fresh ei ole semmoinen asia, mikä sun pitäisi sanoa. Santtu, missä sä oot nytte? Tikkurilassa! Oot sä oikeesti Tikkurilassa? Ai vittu, minkä takia sä oot siellä? No, valitettavasti mä asun täällä. Sä asut siellä? Ei vittu, missä päin siellä sä asut? Dixin vieressä, Neilikkatiellä. Neilikkatiellä. Huomaatteko, että Santtu ei todellakaan ole maahanmuuttajataustainen, eikä ole pitkään asunut Tikkurilassa, kun se antaa mulle ja kaikille teille sen vitu osoitteen. Vittu, täällä on 400 ihmistä, jotka on tulossa tänne ryöstämään sua, Santtu. Juokse! Oli jo hungry. Hei Santtu, mä toivon sulle pelkkää hyvää. Mä annan tämän puhelimen takas. Hän ei tuu puhumaan sulle, koska meillä on vittu kuvaukset kesken, saatana! Ja sanotaan näin, että kun sä näet sun kaverin seuraavan kerran, voi olla, että se on kovin freshin näköinen. Äijä oli esiintymässä meidän Intin läksäreissä. Oliks me esiintynyt teidän Intin läksäreissä? Olit Parolassa. Parolassa? Ei saatana. Vittu, okei. Okay. Tää on ehkä omituisin stand-up-keikan kuvaus ikinä saada. Miksi sä et oo täällä, Santtu, myöskin? Valitettavasti mulla oli muuta menoa. Tikkurilassa? Mitä vitun muuta menoa tulee? Sä oot freshillä töissä, mitä vittu? Hei, kaikkea hyvää sulle, Santtu. Pidä hauskaa. Annetaan Santulle kunnon aplodit. Ei vittu oikeesti. Hei, sä oot myöskin, mikä sun nimi on? Jesse ja Santtu. Hei vittu, mitä Fresh tekee? Kerro mulle. Myy ilmanvaihtoremontti. Oottis ne niitä tyyppejä, jotka tulee aina silloin tällöin silleen, että teillä on sisäilmaongelmia täällä. Ja me voimme korjata sen. Vittu, miten hienoa sä oot. Mistä päin sä oot, Santtu? Mä oon Jesse, niin mistä päin sä oot? Mä oon Etelä-Haagassa. Sä asut Etelä-Haagassa, okei. Sä oot se parempi kaveri kuin. Onks sul, kenen kanssa sä oot täällä? Näitten kanssa. Ootteks te kaikki freshiltä? Te olette sisaruksia. Okei, mä tykkään siitä, että istutte jonossa tossa. Mä rakastan sitä, että ne ei voi istua vierekkäin silleen, että ei saatana. Se on hieno. Kuka teistä on se vanhin? Kuka on vanhin? Sä oot se vanhin, sä istut edessä ja sitten... Onks Jesse sit se keskimmäinen ja hän on se nuorimmainen? Onko oikeesti? Vittu, se on silleen, me kuljemme aina tälleen. Me olemme vähän niinku, ketkä oli ne veljekset, ne Daltonin veljekset. Ihanaa. Mitä sä teet, isosisko? Terveydenhuoltoalalla. Okei, eli ne ihmiset, jotka kärsii sisäilmaongelmista, niin tulee sun luoksi. Ja mitä sitten sinä teet siellä, toinen sisko? Projektitöitä. Ihanaa. Tää on kiva. Kenen idea oli tulla tälle keikalle? Sun idea. Se on hienoa. Sä et tietysti... Kiva. Seuraavan kerran varmistaa, että sillä ei ole puhelinta, vittu. Santtu Freshit, muistakaa se. Joo. Ei, ihanaa, että olette täällä. Onko sulla joku tyttöystävä? Tai joku mitään kumppani? Ei. Okei, onko täällä sinkkuja naisia paikka? Hän nosti käden heti. Vittu, miten hienoa. Mistä tähän? Mä arvostan tuota, saatana. Vittu, tyypit ei mene Tinderiin, ne tulee mun keikalle silleen, että ehkä se kysyy, onko täällä sinkkuja ihmisiä paikalla. Se on hyvä. Ihanaa. No mut se on kiva. Se on kiva, että näin niinku rakkaus syntyy. Se on hyvä.
Vittu, se olisi kiva, että jos te niin kuin tänään tapaatte ja sit saatte lapsen, niin vittu, jos sen nimi ei ole Ali, niin mä vedän niin kuin... Mä etin vielä tietkään siitä.